Meidän seurakunnassa on jo varmaan pari vuotta sitten ollut ensimmäinen sellainen koulutus messuavustajille. Mutta siitä sitten sattui käymään niin, että siinä oli aika vähän väkeä ja sitten siihen niin kuin moni jäi jotenkin pois ja yksi setä kuoli ja niin oli aika vähän niitä messuavustajia. Ja mä järjestin sitten viime keväänä uuden koulutuksen ja siihen tuli pitkälti toistakymmentä ihmistä. Ja he halusivat eri asioita. Joku haluaa olla tehdä kaikkia messussa, lukea, olla vastaanottamassa ja auttaa ehtoollisella, olla siinä ihan ehtoollisavustajana. Osa halusi jotain näistä. Ja mä tein sitten semmoista suunnitelmaa. Mä ensin pidin semmoisen koulutuksen ja ihmiset oli innostuneita ja kaikki heti sitten sen jälkeen varasi niitä vuoroja. Ja sitten tuli korona. Ja me ei pystytty sitten yhtään, ei ehtineet kertaakaan olla. Se oli jotenkin konhollinen tilanne. Mutta sitten kesällä, kun meillä alkoi nämä uudestaan messut kirkossa niin, että siellä on seurakunta läsnä, siihen asti oltiin striimattu, niin kesällä sitten he alkoi heti. Mä oon itse ajatellut sellaista, että haluaisin semmoisia iltakirkkoja enemmän järjestää. Meillä on upea katedraali, Keski-Porin kirkko, ja katedraali ehkä on Turussa, mutta kuitenkin meillä on hieno kirkko. Meillä on 8 kertaa vuodessa Tuomasmessu sunnuntai-iltaisin. Se on upeeta ja siinä on paljon väkeä. Mä oon siinä vähän toiminut vähän niin kuin Tuomas-pappina ja pyytänyt siihen muita sitten mukaan toimittamaan. Mutta sitten toivoisin, että meillä voisi olla 2 kertaa kuussa jotain iltaisin. Se on mun haave. Tulevaisuudessa mä toivon, että meillä olisi joka pyhä tai joku keskiviikkoilta tai jotain muuta, mutta nämä on vielä semmoisia mun haaveita, jotka ei ole vielä näytä ihan äkkiä toteutuvan, mutta kyllä joskus. Mutta riparilaisten kanssa esimerkiksi mä järjestän ensi keväänä, niin jos nyt luoja suoja onnistuu tämän koronan vuoksi, niin meillä on äitienpäiväiltana ja ensin sitten toisena pääsiäispäiväiltana semmoinen niin kuin nuorten kanssa järjestetty iltahetki, rippikouluryhmän kanssa järjestetty. Ja sitten mä oon miettinyt tässä, että meille silloin korona-aikaan laadin ne vuorot, että millain ollaan päivystämässä kirkossa. Ja itse siellä paljon päivystelin ja yhä vieläkin tapaan ihmisiä, jotka jäi niistä sieluhoitokeskusteluista. Ja se on ollut hyvä asia. Mut mä mietin sitä asiaa tänään ja juuri ennen kuin mä tulin tänne, niin yksi meidän vahtimestareista sanoi, että eikö se kannattaisi olla pidempään se päivystys, että se olisi niin kuin 3 saakka. Meillä oli 10:1. Että kun he ovat kuitenkin töissä, heitä aina riittää siihen sitten toinen ihminen. Ja tämä varmaan toteutuu, että jos me papit oltaisiin siellä vaikka 12:3 ja ihmiset pääsisivät joulukirkkoon edes hiljentymään edes yksinään työntekijän kanssa. Tässä voi muitakin työntekijöitä nyt varmaan sitten olla. Niin kuin keväälläkin lastenohjaajat oli hyvin aktiivisia siinä hommassa, mikä oli tosi hienoa. He päivystivät myös paljon.